Onko joku sössinyt projektorin? Kyllä, kuva on nurinpäin. Seuraavilla ohjeilla saat homman hoitumaan. Ota kaukosäädin, tähtää projektoria ja paina menu. Tämän jälkeen paina nuolinäppäimiä nurjaan suuntaan, kun haluat ylöspäin, paina nuolinäppäimellä alaspäin. Valitaan kohta Extended. Tämän jälkeen haluat valita kohdan, paina keskeltä. Täältä valitset sen jälkeen nuolinäppäimillä alaspäin, kunnes pääset kohtaan projektion. Valitset sen, naps. Tämän jälkeen nuolinappaimelta front, ja mitä tuolla nyt lukekaan, ei näillä silmillä näe. Ja painetaan keskeltä, naps. Ja nyt kaikki näyttää hyvältä, mainiota, voidaan vahvistaa asia painamalla menunäppäintä. Jipi ja jei, brio pikkuihmisen ilo osata. Kiitos.